Minä olen Maami Snellman. Mulla on tällainen nuorten ryhmä kuin Kynäklubi. Kynäklubi on myös hybridiryhmä. Kirjoittanut sillä aika pienestä pitäen, että sanataide on mulle sillä niin kuin luonteva tapa ilmaista itseäni. Ja täältä sanataidekoulusta niin pystyy just saada sillä niin kuin virikkeet ja inspiraatiota kirjoittamiseen. No se tuo semmoista luovuutta ja kivaa tekemistä arkeen. Parasta on niin kuin ehkä just se, että voi niin kuin tehdä periaatteessa mitä vaan. Että voi tosi niin kuin luovasti sillä ilmaista itseään. Että sä voit niin kuin kirjoittaa, sä voit niin kuin kokeilla sillä niin kuin mennä kenen tahansa näkökulmaan tai periaatteessa tehdä mitä vaan. Niin. Tällä hetkellä mä sillään kirjoitan mitään sillään pitempiä tekstejä, että aika lailla sillään runoja ja proosarunoja ja lyhytnovelleja, että mä tykkään niinku sillään lyhyestä ja ytimekkäästä, mistä tulee niinku sillään, niinku en tykkää sillään niin paljon vaikka keskittyä johonkin hahmoihin, vaan enemmän sillä, että mä kirjoitan vaikka minä-kertojalla ja siinä tulee niinku erilaisia niinku tunteita ilmi ja tykkään just niinku tosi runollisesta ja rikkaasta kielenkäytöstä. Unessani minä olen ehjä. Leijun ylhäällä taivaassa pumpulipilvien seassa ja minulla on siivet. Hypin ylös alas, tähden sirulta toiselle. Olen keveä, kerrankin keveä. Suru ja ikävä väistyneet katveisiin. Tunnen vain jotain kuplivaa, poreilevaa. Onnea. Ehkä ei sentään. Sirpaleeni kuroutuneet yhdeksi. Kirjan kannet sulkeutuneet. Olen jo kerran kerrottu tarina. Satu, joka alkaa hiipua mielistä, jättää vain kaihertavan kaipuun sydämeen. Unessani minua ei estä mikään, en ole mitään. Olen vapaa, unissani, tässä. Vapaa vasta sitten, kun jälkeni ovat jo haipuneet. En mitään, vasta silloin eheä. Voi kumpa voisin kertoa itseni vielä uudelleen. Aika sillään aikuisten kaunokirjallisuutta. Yksi kirjailijasta mä tykkään aika paljon on Laura Gustafsson. Et sillä on niinku, hyviä kirjoja, jotka liittyy just ihmisten ja muunlaisten eläinten ja luonnon väliseen suhteeseen. Kyllä mä sanoisin, että aika lailla kaikille, joilla on siihen mitään inspiraatiota. Kynäklubiryhmä sopii sellaisille, jotka tykkää kirjoittaa, jotka tykkää tarinoista, nuorille, jotka lukee itse kirjoja ja nuorille, jotka haluaa kehittyä kirjoittajana, koska monesti sitä kirjoittelee siellä kotona ja sitten kun ei saa palautetta, niin tavallaan se kirjoittaminen ei kehity samalla tavalla.